Miten näitä videoita tehdään? Kuin tubettajat pystyy tähän? Mut täytyy nyt tehdä tämmönen perinteinen Veikkausliiga-otteluohjelma video. Ja tää on siis tosi perinteinen, koska tää on toinen kerta, kun mä teen tän. Ja mä kävin tossa näöntarkastuksessa tossa maanantaina. Mun näkö ei oo kuulemma yhtään huonontunut entisestä. Mutta mä en näe nyt niinku teitä, enkä varsinkaan itseäni tuolta jostakin näytöltä, siellä jostain. Mutta onneksi te näette mut, niin voin ehkä höpöttää. Mä tiedän, että tässä on ihan hirveän kuulonen äänen toisto, tai miksi pitää sanoa, että tää kaikuu. Ja tää ei oo ehkä kovin miellyttävää, mutta mä haluan nyt tehdä videon. Joten se tehdään. Ja siis tänään on julkistettu Veikkausliigan otteluohjelma. Mistä mä pääsen Veikkausliigaan? Ottakaa hetki. Niin vaikeeta. Mä en oo käynyt puhelimella Veikkausliigan sivuilla vissiin hirveesti. Ja sitten. Tää on tyhjää täynnä. Sivustolla tapahtui odottamaton virhe. Hei, kiitti. Mistä mä löydän sen? No niin. Mulla on täällä joku sähköposti. Katsotaan. Hän lataa. Okei, jotain mitallien kuvia. Se nyt auta. Lisää mitallien kuvia. Hei, kansalaiset, olette kaatanut Veikkausliigan sivun. Okei. Tänä vuonna mun kausi ei ala Interin matsilla. Täällä on kauden eka matsi on Vepsu Inter, mutta sori Vaasa, en ole tulossa. Mut Tepsin kausi alkaa näköjään 8. päivä sunnuntaina. Lahdessa. FC Lahti vastaan Tepsi. Ja sitten sunnuntaina 15.4. Tepsi SJK. Siis vihdoin se, mitä mä oon oottanut. Mä oon miettinyt sitä pari vuotta, että miltä se tuntuisi, Tepsi SJK. Ja nyt mä pääsen heti huhtikuussa vähän kahtomaan, mikä meininki. Kumpaa meitsi kuvaa. Sitten tuossa on näköjään lauantaina 21. päivä 4. Turun derby. Intertepsi. Siis semmonen oikea Turun derby. Mä en oo ikinä kuvannut sellaista. Sitten lauantaina 28. päivä 4. Tepsi Ropsi. Jotenkin hassuu, Veikkausliigaa. Sitten niin. Apua. No tossa on näköjään Ahvenanmaan reissu. Maarianhaminaan ja siellä on Tepsi 3.5. Onko se vähän niinku semmonen vappureissu? Sitten on 7.5. tulee Tepsi Vepsu. Ja toivottavasti mulla ei mene hirveästi ohi näitä, niin kuin näitä vierasreissuja. Tässä nyt, kun näitä luettelen. Sitten tuolla tulee. Mikä on sitten seuraava? Tepsi HJK 18.5. perjantaina. Siis nämä on kaikki niin lauantai perjantai taas. Mä selitän ehkä vähän myöhemmin. Tää on mun kommentti. Tiistaina 22. päivä 5. Tepsi FC Honka. Ja.
Tepsi kupsi on ensimmäinen päivä kuuetta. Ai vitsi, olisi kesää jo. Sitten siinä on joku maajoukkuetauko. Ja SIK Tepsi 12. päivä kuuetta tiistaina. Se voi olla vähän hankala työssä käyvälle ihmiselle. Tepsi FC Lahti 15. päivä kuuetta. Sitten tulee Tepsi FC Inter 20. päivä kuuetta. Siihen ei osu muuten nyt. Ne osuu siihen. Torstaina 21.6. olisi PS Kemi ja Ropsi. Siis tiettäkö kuin siisti olisi semmonen yötön yö juhannus ja Rovaniemellä tai Kemis justiin. Joku matsi. Sitten Tepsi IFK Mariehamina 29.6. Tuo piti sanoa jotenkin tosi vammaisesti. Miksi ei voi sanoa Mariehamina? Mitäs täällä on? Vepsu, tepsi. Keskiviikkona 4.7. Sekin keskellä viikkoa. Mutta sitä ei tiedä, vaikka olisi lomalla silloin. Sitten Tepsi PS Kemi 7.7. Sekin on lauantai. Sitten... En tiedä, tuossa olisi Inter SJK 14.7. Mutta se vähän riippuu. En oikein tiedä. HJK Tepsi on kyllä samana päivänä, eli se nyt ehkä ratkaisee asian. 14.7. lauantaina. Sitten taas maajoukkuetauko. FC Honka Tepsi 21.7. lauantaina. Eikä nyt kaikki viikonloput oikeasti. Sitten tuossa on... Ei se ollutkaan maajoukkuetauko. Vaan siis... Mestarien liigaa. Mitä mä sanoin siitä näin tarkastuksesta? Sitten Tepsi Ilves maanantaina 30.7. Ja täällä SJK Vepsukin tulisi tuossa vastaan, mutta voin kertoa, että SJK Vepsu niin en enää ikinä mene kuvaamaan. Paitsi toki jos joku haluaa maksaa mulle siitä. Mut huvikseni en mene. Sitten FC Honka Tepsi 11.8. Tepsi Vepsu 17.8. perjantaina. Tepsi PS Kemi 31.8. perjantaina. No sit on maajoukkuetauko. Osaan lukea. Oliko se muuten se ensimmäinen? Kai se nyt se ensimmäinenkin oli maajoukkuetauko. Minkä mä sanoin? No oli. Nyt mä enää tiedä missä mä menin. Aloitetaan alusta. No ei vaiska. Sitten on SJK Tepsi 13.9. torstaina. Todennäköisesti en siis pääse sinne lähtemään. Sitten taas olisi Mariehaminan reissu sitten. Tepsi on siellä 23.9. sunnuntaina. Sekin voi olla kyllä vähän hankala. Ja FC Lahti Tepsi 30.9. sunnuntaina. Sitten on Tepsi Ropsi
lauantaina 60. Mä juon justiin kahvia. Huomaa kyllä. Kupsi tepsi 21. päivä 10. sunnuntaina. Ja Tepsi HJK 27. päivä 10. lauantaina, siihen loppuu kausi. En tiedä, jäikö nyt jotain sanomatta sitten ehkäpä. Mä en hirveesti nyt poiminut tästä mitään muuta kuin Tepsiä, mikä on todella yllättävää. Mut kyllä mä varmaan ehkä vois käydä kuvaamassa jonkun jossain vaiheessa kesää sit jonkun täysin puolueettoman matsin, vaikka silloin kun mä kävin viime kesänä kuvaamassa sen, oliko se nyt HIFK:n KuPSi, niin se oikein tuntunut miltään. Mutta toki mulla oli silloin vähän ongelmia tuon kameran kanssa ja mehiläisten kanssa ja vaikka minkä kanssa. Niin se ei ehkä ollut kovin hauskaa. Mut. Aika paljon oli tosiaan niin kuin viikonloppui, perjantai- ja lauantai-matsei, ainakin tässä alus ja kesällä. No kesällä se ei nyt sinänsä haittaa, mutta jotenkin tuntui, että viime vuonna mä kuvasin lähes joka viikonloppu. Niin nyt mä toivoin, että tässä ohjelmassa olisi vähän ehkä enemmän arkimatsei, ettei mun oikeasti kaikki viikonloput mene siihen, että mä oon jossain kentän laidalla, vaikka se siis on väärin. Mutta sitä vaan huomas loppukaudesta, että ehkä voisi olla jotain muutakin elämää välillä. Ja justiin siis viikonloppuelämää. Mut. En tiedä. Tästä se lähtee taas. Silleen. Mut en mä tiedä. Itse en jaksa katsoa kovin pitkiä videoita YouTubesta, joten lopetan hölöttämisen tähän. Koska en ainakaan muista, että olisi ollut mitään muuta erityistä tähän aiheeseen liittyen nyt mielen päällä. Mut joo, ainakin nämä matsit yritän käydä kuvaamassa ja toivottavasti olisi jotain muutakin. Mut sinne on sit mukava aina poimia tonne väliin semmosia ylläreitä, että menee kuvaan välillä jotain, vaikka kaapoa ja sit jotain ihan muuta. Jonnekin toiselle paikkakunnalle. Mut semmoista. Niin no videoista voisi sanoa sen verran, että ehkä voisi kokeilla näitä tehdä joskus vähän enemmänkin, mutta ehkä sit pitää laittaa lasit päähän, että näkee jotain. Tää on nimittäin tosi tympeetä voi nähdä. Tai ehkä siihenkin tottuu. En tiedä miksi mun pitää nähdä, jos mä puhun. Mut en mä kyllä ikinä kuulekaan mitään, jos mulla on tukka silmillä.